Onko lasittunut mun katse vai voiko tähän luottaa? Ruusut oikeesti tuoksuu arkena juhlalasissa. Lisääntyykö valo, onko kevät lopulta tulossa? Niin paljon onnea, selkä vääränä kannan. Niin paljon makeaa, et kohta mä oksennan. Keskisormi on vääntynyt, on vilautellut sitä liikaa. Oikea korva ei kuule, mut ei se mitään haittaa. Ilmassa hengaan irti turhista murheista. Voit kuiskii vasempaan, jos on sanottavaa kaunista. Takaraivo sanoo, aamulla sä oot kusessa, niin paljon mahdollista. Mut en halua sitä nyt funksia, eikä tunnukaan siltä. Eikä se tunnukaan mitään. Aamu tulee, jos on tullakseen ja menee sitten ohi. Mikä sanoo, että unta pakenee ja aamu on tosi. Melkein ei uskalla hengittää, onko tämmöstäkin onnea, jos puheissa on perää. Ja pelko toteuttaa pelkoa, niin sanotaan, että tänään voi elätellä toivoa. Toiset syntyy rampoina, toiset myöhemmin alkaa ontua.